Moi. Mä oon Reinolan Sanni Remaksilta ja me ollaan Kokemäen Kauvatsalla nyt. Ja täällä on aivan ihana hirsirunkoinen mummon mökki, joka soveltuu vakituiseen asumiseen tai sitten ihan vapaa-ajan käyttöön. Meillä on täällä tämmönen tupa, lautalattioineen. Keskellä pirttiä seisoo leivinuuni ja puuhella, jolla saa pirtin lämpimäksi. Pattereita tai muuta täällä ei ole, että sitten irtopatteria lisäksi ja puita lisää pesää. Siellä on toinen kamari sitten lisäksi ja tuolta ylhäältä löytyy niin sanottu tänne vanhan ajan kesähuone kautta kamari. Tuosta eteisestä voidaan nähdä nuo upeat hirret tuolta komerosta. Ja mä haluan näyttää teille. Vesihän tänne ei tule sisälle. Mutta kaivo löytyy pihasta ja sähköt on ja näin. Käydään tuolla ylhäällä vielä. No niin, eli tähän saa eristämällä helposti toisen huoneen. Tää on kylmää vinttitilaa tällä hetkellä ja täällä on ihanan pirteä keltainen makuuhuone. Siellä on patterikin kyllä olemassa siinä huoneessa. No niin, tässä on oma tontti, vähän reilu 1800 neliötä. Katto on uusittu 2012 ja julkisivumaalaus on tehty 3 vuotta sitten. Täällä on marjapensaita, ihan upouusi ulkohuussi, liiteriä, varastoa ja sitten aivan ihana pihasauna. Tuohon Kauvatsan kylälle on muutama kilsa matkaa. Siinä on majavakeidas löytyy. Sitten siellä on Kauvatsan kulppia ja muuta pientä palvelua. Sen lisäksi täällä on tosi lyhyt matka esimerkiksi Kiikosiin ABClle, Sastamalan ja Kokemäen suuntiin myös. Ei tästä aivan ihana paikka. Joko remontoimalla vakituiseksi asunnoksi tai ihan mökkeilyyn. Tää on kivan pienen hiekkatien varrella ja täällä on omaa rauhaa riittämiin. Sovitaan sulle oma esittelyaika.